Sibis Alminin Big Band ja Jussi Lehtonen.
Thank you.
muutama sananen muutakin vielä tähän ennen viimeistä biisiä. Haluan esitellä nämä loistavat muusikot. Teille on tänään saksofonia soittanut Joonatan Rautio, Jari Perkiömäki, Teemu Takanen, Timo Lassu ja Markus Holkko. Basson sektiosta löytyy Heikki Tuhkanen, Kasperi Sarikoski, Arni Häkkinen ja Henrik Kolehmainen. Trumpettisektio Kalevi Louhivuori, meidän liiditrumpetistimme Teemu Matson, Vitsketa ja Mikko Kunnu Karjalainen. Siirrytään kompin puolelle jälleen kerran meidän monitoimimies Mikko Antila. Kitaran varassa Joonas Metsäkylä. Pianon takana Holger Marjamaa. Basson varressa Heikko Remmel. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, annetaan isot aplodit. Sävellykset, sovitukset, koko homman järjestäminen, tämän mahdolliseksi tekeminen sekä rummut. Jussi Lehtonen.